Oot, hiljaa. Manu! Tulee tänne porukkaa. Tämä on just äsken sanomassa. Älä vittu! Et sä just tehny suttu tota. Kimi hiljaa! Vittu! Onks se jöpä kiinni vori? Jaa man. Älä vittu! Älä! Arre, auta! Hei, nyt se liikkuu. Siinä, siit. Ei, joo, mut kaverit, mulla on perässä. Kuka? En minä tiedä, joku en jäänyt kyselemään. Mennään vaan menuun. Joo, mä käyn haastamaan noin yhden tuolta. Näin joo. Nää sain yhden downin, näin näin. Pienempi sensivit. Tuo auto joo, siis nyt on. Tuosta C4:sta. Get contact! Mitä vittu? Using is one weapon. Kerran exactly. Suttu hämmäs mua, kun se sano ihan tavallisesti moi, mutta se kuulosti joltain naiselta. Mä sanoin, mitä vittua, kuka siellä on? Niin, suttu päätti yhtäkkiä nähdä vetämään sitä. Pitäisikö... Ei se vetänyt millään. Ei se vetänyt mun emille saata, mutta se vetänyt jotenkin ihan ilmeisesti. Se vetänyt ihan ilmeisesti. Ihan vaan, jos te satutte pääsee. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Not this time, baby. Akilla kohta loadouttiin rahat. Nyt on. Ei kun mä otan selkää. Mitä voi vitu kämperi huor... Mä sanoin tuolla. Missä? Vituu kaukana. Kopteri! Kopteri sitten pääs nostuloikas alas. Ne on tos sillä alla nyt se toinen tiimi. Pois. Etkö sä vaan Pekka vittu vieny mun tappoon? Mä vein ei, molemmat. Se voittaa. Ei muuten lentele, jos se meis toki. Onks se vittu se kopteri enää meidän jakas? Oh. Oh. Ei. Se on vielä 7 tyyppi. 7 pelaaja. Ai vittu, tuolta tulee jostain kuulaa. Sinä saatana. Nyt on enää 8 tyyppiä. Eiku 6 tyyppiä. Varo. Kopteri on kuollut. Vittu. Se on pois. Tapaukseni sieltä kopterista. Mä ammuin sen ykkösillä alas. Missä on väke? Tuolla. Osustu. Missä? Tuonne kipeä mastoon. Ja suhtuu irti mun taposta. Mä sain siit tapon! Mä sain downin siit. Hei! Fire save. Ai vittu, se äijä tulee! Pudotti mut. Nostaa kaveria siin kulmalla suttu. Ei ku joku istuu siellä tornissa sitten. Eikö istu enää? Se tuli alas siihen. Nostaa sitä kaveria. Käy tappas. Ai vittu, mulla on 6 kutia. Sait sen hengilt. Et. Suttu käy ostaa mut backi äkkiä. Nyt ne varmaan kattoo tuolta, että me mennään loadoutille, niin tähtää tulee päästä.
Ai! Mistä ampuu? Äu! Sinno. Mihin jäit jämmaa? Taunissa. Missä? Tossa kiven takana. Taunissa. Sitten on vielä yksi. Tapoit sen kummatkin. Joo, mulla on kaksi tappoa. Tuolla. Missä? Contact. Katolla. Hyppäs alas. Osuttu. Osuttu. Armored pack. Pois. Katolla. Se vaan juoksee. Ei, niin se vaan juoksee. Ei, kyllä se siittää, se tietää heti minne suttukin meni. Rupes heti katsoa sinne katolle päin. Jotka tekee finishing movein sille? Me tekee vaan. You got gas inbound. Take some relocation. Nyt niitä vituttaa. Nyt sä vittuilet niille, kun ne kattoo sua. Niin, ne... Joo, ei, yksi henkilö kattoo vaan. Ei, kun... Niin, joo, yksi meidän lisäksi kattoo. Spektaa sut. Ja lähti. Epämukava toi Junkernautti. You did not fucking see me. Sua vastaa todennäköisesti tulee joku. Auto. Se jos just ohi musta. Nonni. Kimi, älä kuole, mä oon ihan miten just... Miten saatanassa? Sitä ei tarvinnut ku kaks kutia taas. Missä ne tossa on? Tulee mun ruumilua. Tässä talossa. Mitä vittua, Pekka? Sä tapoit mut! Oliko se minä? Sori! Onneks mulla on rekordi päällä? I'm screwed! Selkä! Takana! Selkä! Eikä siellä ole! Ne oli. Vasen! Siellä ne juoksee! Missä juoksee? Vasen! Vintu Pekka alas! Vapaalle, mut ei mitään jää! Ota silmä kouraa ja katoo! Sä täällä mukavas! Vasen! No vaan se varmaan siinä mä. Siellä on se vitun savupommi. Takana. Eikä ole. Siitä käynyt. Sinä! Ampu sen! Mitä sä teet? Rasisti. Ampu Pekka, mitä vittua? Nyt kyllä meni niin päin vittuun, Pekka, kun ollaan ja voi. En mä tiedä, mun naapurit vihaa mua tällä hetkellä.